eilisestä epäonnesta on toipunut Kalle Rahanperä, joka pelottaa oman luokkansa pohja-ajan päivän jokaiselle erikoiskokeelle. Syni ei kuitenkaan ole aivan riitä VRC-katsomuotamme. Ja koko Pohjanmaan välillä oli kuitenkin virolaisen pojotusluokkansa oikkaana 10 minuuttia. Korkeimmalle paikalle nousee siis itse oikeutetusti oikkana kantelijaan Martin Järvelä ja toiseksi tullut Mats Östberg jää hänestä 32,7 sekuntia. Janne Latola ajaa kolmannelle sijalle 35,5 sekuntia kärjestä jäänyt. Neljäntenä Suomen MM-rallissa Hayden Panen, viidentenä Sebastian Ogier ja kuudentena seuraava suomalaisnimi Teemu Suvinen. Suomalaisia nimiä löytyy myös sieltä 11, Pietarinen, 12, Jari Huttunen ja sijalle 14 päätynyt Kalle Rovanperä. Yle, Ralliradio. Ensimmäisestä kiihdytyksestä palkintojuhlan champagne suihkuihin. Amazing, obviously you can see so many happy faces around. It's a home event, a kind of second home event for the team, and yeah, it was most important victory obviously of the year. We had quite a lot of pressure before the rally. We knew we will be strong, but you know, in rallying you never know. So we did everything we could. Obviously Friday was the hardest, but after this it was just managing and 5 points for today as well. So yes, I can't complain. I did everything I can. With his result, with the speed, can you back in the battle for the title? It's still difficult. Thierry and Seb are still far away, but I think we try to continue the same. We do every rally, everything we can, and then we see. But there is still quite few rallies to go, so in rallying, you know, everything can. Every bike push him to the Weck ride behind Akio and Weck. Tässä on päällä.
Oi.